Lahden Caravan-messuilla on esillä matkailuautoja ja vaunuja suunnilleen saman verran kuin viime vuonna. Tässä Kapen osastolla suurin uutuus on integroitu matkailuauto. Sitä monet talvimatkailijat ovatkin jo odottaneet. Hoppyn osastolla valokeilassa paistattelee sulavalinainen vaunu, joka on voittanut Euroopassa myös muotoilupalkintoja. Messujen todellinen helmi löytyy kuitenkin nostalgia-osastolta. Citroenin vanhasta pakettiautosta on rakennettu matkailuauto. Perästä löytyy saunavaunu. Saunavaunun rakentamiseen on käytetty osia 5 eri pakettiautosta.